Anteeksi, voisitko sä auttaa mua? Mä en millään löydä tätä takkia MK:ssa. MKK on hakusessa. Toki hei. Mikä malli sulla on mielessä? Tää musta vai toi harmaa? Tää musta. Tässä on vaan S ja L. Joo, näkyy olevan. Ootko sä jo kokeillut tota L-kokoa? Joskus ne on vähän pienempää mitoitusta. En oo vielä, mut yleensä mä oon M. Tää S oli ainakin ihan liian tiukka. Selvä juttu. Mä voin käydä kattoo varastosta, jos siellä ois M-kokoa. Ootas hetki. Sait sä siellä jo kokeiltuu sitä L:ää? En. Ei sitä edes ollut mun mielestä. Vain toi S. Aha, okei. No mut ei hätää. Mä löysin sulle MK:n varastosta. Tässä, ole hyvä. Voi hitsi, mahtavaa. Kiitos paljon. Mä meen heti sovittamaan. Joo, sovituskopit on tuolla takana. Huikkaa, jos tarvit apua. Joo, kiitos. Want more fun content like this? Check out the Kilo app.